Huomenta kaikki ja tervetuloa Turun yliopiston kieli- ja käännöstieteen laitoksen uuteen webinaarisarjaan. Kieli on avain, koska maailma pyörii kielillä. Tässä sarjassa keskustellaan kielen ja kielten merkityksestä nykyaikana eri näkökulmista. Nyt syyskaudella puhutaan erityisesti siitä, että miksi opiskella kieliaineita yliopistossa. Ja tänään meillä on aiheena, mitä kaikkea kielialan asiantuntija voikaan tehdä työkseen. Meillä on mukana keskustelemassa Outi Veivo ranskan kielestä, hei. Tiina Holopainen käännösviestinnästä, hei. Ja Janne Skaffari englannin kielestä. Hei. Ja ennen kuin aloitetaan, miksi tästä yleensäkin puhutaan, niin koska työelämä muuttuu koko ajan. Aloitetaan tänään siitä nimenomaan, että millaisia valmiuksia kieliaineen opiskelu Turun yliopistossa tarjoaa kielialoista kiinnostuneille. Ja mä olen Terhi Amberla humanistisesta tiedekunnasta. Tervetuloa mukaan. Ja jos teillä on kysymyksiä, niin Q&A-kanavalla siinä ruudun alalaidassa, niin sinne voi laittaa pitkin tätä sessiota, niin katsotaan sitten se viimeinen 15 minuuttia, että miten voidaan vastata teidän kysymyksiin, jos niitä on tullut. Ja ensimmäinen kysymys on, että millaista on opiskella kieliaineita Turun yliopistossa? Millaista osaamista siitä karttuu? Jos aloitetaan vaikka eroista kouluun nähden, joka on kaikille tutumpi ympäristö, lukiossa saman kielen yhtä kurssia tehdään ja siellä on monenlaisia teemoja mukana ja monenlaisia tavoitteita saman kurssin puitteissa. Yliopistossa puolestaan vieraan kielen oppiaineessa esimerkiksi tehdään useita kursseja, joilla on kaikilla oma eri teema. Tehdään samaan aikaan vaikka ääntämisen kurssia, kielioppikurssia, sitten on kirjallisuutta, on kielitieteen opintoja, on esimerkiksi kielihistoriaa myöskin opinnoissa mukana. Eli aiheet eriytyvät eri kursseille ja niillä mennään pintaa syvemmälle. Kyllä, juuri näin. Että voisi oikeastaan sanoa, että koulussa kielten opinnoissa opiskellaan ennen kaikkea kielitaitoa, kun taas sitten yliopistolla, kun opiskellaan kieliaineita, niin opiskellaan myös kaikkea tietoa siitä kielitaidon ympäriltä. Eli esimerkiksi se, että miten kielet toimivat, minkälainen rakenne niillä on tai miten kieliä käytetään erilaisissa tilanteissa, alkaen ihan sosiaalisesta mediasta monenlaisiin kielenkäyttötilanteisiin, miten kielillä voidaan vaikuttaa, miten esimerkiksi poliitikot käyttävät kieltä, tai sitten minkälaisia kaikkia olomuotoja kielellä on meidän ympärillä, kun ajatellaan slangia tai emojien käyttöä tai mitä tahansa tällaista. Ja niin kuin Janne tuossa jo mainitsikin, niin myös se, että miten kieli kehittyy ja muuttuu meidän ympärillämme ja miten kieliä opitaan. Eli siis kieliaineiden opinnoissa karttuu hyvin laaja-alaista osaamista ja tietoa siitä, mitä kielet ovat ja miten niitä käytetään. Joo, nämä on todella tärkeitä opintoja, nämä ensimmäisen 3 vuoden opinnot. Ja sen jälkeen voi sitten valita 3 vaihtoehdosta täällä Turun yliopistossa, ja yksi niistä vaihtoehdoista on käännösviestintä. Ja siinä ehkä se ydinosaaminen on sitä, että oppii viestimään 2 eri kielen ja kulttuurin välillä erilaisissa, hyvin erilaisissa tilanteissa. Ja tätä harjoitellaan sitten todella hartaasti eri alojen kääntämisessä, lääketiede, talous, tekniikka, juridiset tekstit ja myös hyvin erilaisissa tekstilajeissa. Alkaen nyt joistain tuollaisista niin kuin esimerkiksi laitteen käyttöohjeista, jonnekin markkinointiteksteihin, sarjakuviin, elokuvien kääntämiseen ja niin poispäin. Tämä on just se kiehtova, kun aina joutuu jollain lailla uuden tilanteen ääreen, joutuu miettimään, että mitäs tässä nyt sitten tehdään, jotta mä saan tästä suomenkielisestä matkailumainoksesta toimivan saksankielisen matkailumainoksen. Ja sitten mä haluaisin kuvata ehkä vähän juuri tätä, millaista se opiskelu on. Ja nämä ydinopinnot, niitä kuvaa hyvin se, että opitaan tekemällä, kokeilemalla, Ja yhdessä oppimalla. Esimerkiksi opiskelijat saa perustaa kuvitteellisia käännöstoimistoja ja harjoitella sen pyörittämistä. Oi, hauskaa.
Joo, sitten meillä on toinen erikoistumisvaihtoehto siellä maisterivaiheessa niiden 3 vuoden opintojen jälkeen, niin se on sitten kielen oppiminen ja opettaminen. Ja tästä tutkinto-ohjelmasta voi sitten saada myös äidinkielen ja kirjallisuuden opettajan tai vieraankielen opettajan pätevyyden. Eli jos haluaa opettajaksi, niin kannattaa sitten valita se vaihtoehto ja suorittaa pedagogiset opinnot. Mutta sen voi valita myös, vaikka ei haluaisikaan opettajaksi, eli jos on ylipäänsä kiinnostunut tämän tyyppisistä kysymyksistä. Ja siellä sitten opitaan esimerkiksi sellaisia asioita, että miten ikä vaikuttaa kielten oppimiseen tai mitä meidän mielessämme tapahtuu, kun opimme kieliä ja käytämme useita kieliä, tai millaista on sujuva puhe, miten esimerkiksi kestävä kehitys ja kielten oppiminen liittyvät toisiinsa, taikka sitten, että miten erilaisia oppimissovelluksia, jopa robotteja voidaan käyttää hyväksi kielten oppimisessa. Eli nämä kaikki teemat on sellaisia, jotka on sitten myös meidän tutkimuksemme painopisteitä. Kielen opettajat ja kääntäjät on tietenkin se merkittäviä tuttuja ryhmiä, kielen ammattilaisia, asiantuntijoita. Sitten meillä on myös kolmas vaihtoehto muille kieliasiantuntijoille. Olennaista ehkä hakiessa on oivaltaa se, että meille tullessa ei tarvitse tietää heti, mitä haluaa isona. Sitä on 3 vuotta aikaa miettiä ennen kuin erikoistumisvaiheen valintoja tehdään. Mä itse en tiennyt, miksi mä haluan isona. Tulin opiskelemaan, koska olin kiinnostunut kielistä. En halunnut opettajaksi, mutta musta tuli sitten tutkiva opettaja, opettava tutkija. Just, eli toisin sanoen kieliaineet avaa niin kuin konkreettisesti tosiaan ovia monenlaiseen maailmaan, eikä tarvitse heti tietää, että minkä oven haluaisi aukasta. No sitten voidaan mennä meidän toiseen kysymykseen. Vähän jo sitä käsiteltäänkin, että mitä kaikkea voi sitten tehdä työkseen, jos on opiskellut kieliaineita Turun yliopistossa? No, kielialan töistä tulee tietenkin ensimmäisenä mieleen nämä jo mainitut kääntäjän ja opettajan työurat, mutta oikeasti meidän valmistuneilla on jopa 100 eri tehtävänimikkeitä erilaisissa ympäristöissä. Toimia voi median alalla, markkinoinnissa, tiedottamisen parissa. Aika yleinen nimikö on projektipäällikkö tai projektikoordinaattori, joka aika vähän vaikeasti avautuu, koska se voisi pitää sisältää monenlaista työtä. Työ usein liittyy tiedon hakuun, tiedon jäsentämiseen, kirjoittamiseen, tekstien muokkaamiseen ja puhumiseen. Ja työpaikkoja voi olla sitten järjestöissä, yrityksissä ja tietysti kunnilla ja valtiolla. Työhön vaikuttaa tosi paljon se, millaisia sivuaineita on valinnut pääaineen oheen. Eli useimmilla aloilla yliopistossa pitää opiskella paitsi pääainetta myös sivuaineita. Ja meidän laitoksessa ei mitenkään rajoita sitä, mitä voi ottaa sivuaineeksi. Eli sinne voi ottaa asioita oman mielenkiinnon mukaan, oman uratavoitteen mukaan. Eli voi opiskella vaikka kauppatieteitä, IT-alaa, valtio-oppia. Ihan sen mukaan, mikä itseä kiinnostaa, mikä tuntuu tärkeältä. Joo, todellakin nämä tehtävänimikkeet on monenlaisia. Niitä on itse asiassa 100. Ja niitä kehittyy myös koko ajan, syntyy uusia, koska maailma muuttuu. Ja itse käännös, jos mä puhun nyt tästä käännösalasta, niin sehän on hyvin monialainen kenttä jo sinänsä. Ja suurelle yleisölle ehkä tuttuja kääntäjän tehtäväkenttiä on kirjallisuuden kääntäminen ja elokuvien sarjojen kääntäminen. Tulkit ovat varmaan tuttu ammattinimike, mutta niin sitten kääntäjät sinänsä ja tulkitkin toimivat ihan valtavan monilla eri aloilla, oikeastaan ihan kaikilla yhteiskunnan aloilla. Et ehkä nykyisin semmoisia nousevia aloja on markkinointitekstit, finanssialan tekstit, mutta nämä niin kuin perinteiset juridisten tekstien kääntäminen, lääketieteen tekstien kääntäminen, tekniikan alan kääntäminen ja mitä tahansa alaa kun ajattelee, niin on vaikea ajatella, ettei siellä koskaan harrastettaisi minkäänlaista käännöstoimintaa. Ja tämän takia juuri painotan myös sitä, että sivuaineet on todella hyödyllisiä ja myös omat harrastukset voi olla hyödyllisiä kääntäjälle. Ja ja sitten yksityisellä sektorilla varsinkin, niin monet kääntäjät toimivat ylipäätään viestintätehtävissä, että myös tämmöisissä yksikielisissä viestintätehtävissä. Että se on hyvin, siellä ei ole mitään semmoisia selviä rajoja, että minkä koulutuksen alan, kielialan koulutuksen saanut ihminen toimii missäkin. Ja se on myös tämmöinen hieno asia, että ovet on auki edelleen. Sitten on paljon muitakin
Janne mainitsi nämä projektipäälliköt ja koordinaattorit, jotka tosiaan organisoivat sitä käännöstoimintaa juuri käännösalalla. Ja sitten voi lähteä kehittämään kieli- ja käännösteknologiaa, joka on todella tärkeää, että koska ei pidä jättää niiden teknologioiden kehittämistä ainoastaan tekoälyn tutkijoille tai kehittäjille tai IT-alan ihmisille. Et siellä on hyvä olla tämmöinen monialainen tiimi. Totta kai tarvitaan myös alan opettajia ja tutkijoita. Ja kuten sanoin, niin nimikkeet on hirveän monenlaisia, että ihan heti tulisi mieleen, kun katsoo, että tekninen kirjoittaja, lokalisoija, terminologi, että se on myös semmoinen ihan nappiin työtehtävä kielialan koulutuksen saaneille. Mitäs Outi, onko sulla vielä? Tässä tulee ihan valtavan pitkä mahdollisuuksien lista. Kyllä, no kielten opettajat on meille tietysti kaikki tuttuja jo koulun penkiltä, mutta kielialan opiskelijat voisit sijoittua tämmöisiin opetus- ja koulutustehtäviin myös muunlaisiin ympäristöihin, niin kuin yrityksiin tai organisaatioihin. Ja oppimisen asiantuntijuus ei ole pelkästään opettamista, vaan se on myös niiden oppimateriaalien tuottamista. Eli siinäkin tarvitaan kielialan osaamista. Oli kyse sitten kirjoista tai sitten yhtä lailla oppimissovelluksista tai teknologiasta. Eli siellä tarvitaan myös näitä kielialan osaajia. Ja sitten voisi mainita vielä sen, että näistä kaikista kolmesta erikoistumisalasta voi valmistua myös tutkijaksi, eli syventyä sitten johonkin tai joihinkin kysymyksiin, perehtyä syvällisemmin. Nyt kun teet kuuntelee, niin minun viimeiseksi on kysyttävä, tässä meillä aika kohta loppuu, mutta pyörikö maailma siis kielillä? Nyt Tiina, siihen otetaan vielä. No kyllähän tuo ihan selvästi pyörii. Koko elämähän on, eli kieli liittyy meidän koko elämään. Ja sitten haluan tarkastella sitä nimenomaan juuri tämän niin kuin kielialan kannalta, että on syntynyt viime vuosikymmenen tämmöinen todella huimasti kasvava kielipalveluala, jossa on hyvin monenlaisia erilaisia tehtäviä. Ja voi siis sanoa, että hyvin merkittävä sektori talouselämästä ja yrityselämästä pyörii kielillä ja pyörittää kieliä. Kyllä, ehdottomasti. Eli kuvitelkaa vaikka, että yrittäisitte elää yhden kokonaisen päivän ilman kieliä tai kieltä. Aikaisin aamulla jo selviää, että ei onnistu. Eli kielet on siis kaiken meidän inhimillisen vuorovaikutuksen ytimessä ja ne on myös avain toisten ymmärtämiseen. Ja tämä on erityisen tärkeää tällaisina aikoina, joita nytkin elämme. Eli siksi myös kielialan asiantuntijoita tarvitaan. Mehän olemme koko ajan kielen ja kielten ympäröimiä. Maailma muuttuu ja sen myötä muuttuu myös kielen käyttö. Ja juuri sen takia on tosi jännää, loputtoman jännää sanoisin, opiskella, tutkia, opettaa ja kääntää kieliä. Kiitoksia. Tämä on ihan jotenkin innostunut itsekin ihan amatöörikielen käyttäjänä, mutta jotenkin tuntuu siltä, että niin kuin mahdollisuudet on niin kuin loppumattomat. Kiitos tästä keskustelusta. Ja nyt Hanna Holttinen, joka on kiinan kielen oppiaineesta meillä, niin on seurannut kysymys- ja vastauspuolta. Mites Hanna, onko meille tullut kysymyksiä sinne Q&A-ruudun kautta? Joo, tänne on tullut ihan mielenkiintoisia kysymyksiä. Kiitos niistä. Ensimmäinen olisi, että tarvitseeko kieliä oikeastaan opiskella, koska tekoäly ja konekääntäjät kehittyvät koko ajan? Joo, tiukka kysymys. Kukas haluaisi sanoa tähän ensteksi jotakin? Siihen vähän sivuttiinkin itse asiassa robotti ja tekoäly tässä, mutta mennään siihen vähän syvemmälle nyt. Kyllä, kyllä. Niin itse asiassa meillä on silloin myöhemmin joulukuussa kokonainen sessio tästä aiheesta. Eli sanoisin, että kannattaa jännittäin odottaa sitä, että siellä keskustellaan just siitä, että mihin kone pystyy, missä se ei ole niin hyvä, missä ihminen on lyömätön ja missä kenties ei. Joo. Ihan lyhyesti tähän voisi kuitenkin kommentoida sen verran, että se on aika yleinen ajatus, että kone jossakin vaiheessa voisi tai koneet voisivat korvata ihmisen tällaisissa kielialan tehtävissä, mutta kyllä se niin on loppukädessä, että ne voivat olla meidän apuvälineenä, mutta ihmistä kyllä aina siellä tarvitaan. Joo. Kyllä. Se näyttävä ehkä niin, että
että kieli on väline jonkun konkreettisen asian saavuttamiseksi ja kone voi hoitaa sen meidän puolesta, mutta kielen oppimisesta on paljon hyötyä siinä, myös muuten kuin käytännön tai ammatin kannalta, eli kielen opiskelu aina myöskin kehittää aivoja, pitää niitä virkeinä, ja tämä koskee yhtä lailla lapsia, aikuisia kuin vanhuksia. Totta, tuosta olen kuullut mainittavankin, että pitäisi, jos on eläkkeellä, niin pitäisi mennä opiskelemaan lisää jotakin kieltäkin. Yliopistoonkin voi varmasti tulla ehkä avoimen yliopiston kautta opiskelemaan kieliaineita, jotenka niin kuin sinne ikuinen oppiminen on mahdollista. Onko se sovelluksissa myöskin niin kuin tämä tavallaan tekoäly, ja ajattelen sitä nyt taas näin, että kielten osaajia ja asiantuntijoita tarvitaan, kieliaineiden opiskelijoita, niin myöskin niin kuin tavallaan eri sovellusten. Sitäkin te vähän jo sivusitte tuossa. Eli siellä on myöskin iso työkenttä. Kyllä ehdottomasti, että kun jos mietitään teknologiaa, meidän ympärillä koko ajan kehittyy. Esimerkiksi robotteja aletaan nähdä nykyään jo monellakin elämän osa-alueella. Ja niitä on nyt hiljattain ruvettu hyödyntämään myös kielten opetuksessa, mutta siinäkään ei ole ollenkaan ajatuksena se, että se robottilla pyrittäisi jotenkin korvaamaan opettaja tai ihminen siinä. Nämä on työkaluja siinä, missä muutkin, mutta että on todella tärkeää, että kun näitä työkaluja kehitetään, niin toisaalta, että meillä on tietoa siitä, että miten tällaiset eri teknologiat toimii, minkälaista vuorovaikutus sitten niiden kanssa on, että me tarvitaan sitä tutkimustietoa, eli asiantuntijoita siinä mielessä, mutta myöskin sitten asiantuntijoita kehittämään sitä, että mikä on hyödyllisin, tehokkain tapa oppia esimerkiksi erilaisilla sovelluksilla. Mm-hmm. Nyt kiinnostaa tuo robottiasia, jos voisit siitä ehkä vähän kertoa lisää, että ilmeisesti kieli- ja käännöstieteen laitoksella on robotti mukana, että miten se niinku on opiskelussa ja siinä aineen. Kyllä, joo. Eli meillä on täällä sellainen tutkimusryhmä Robolang, joka tutkii tätä robotin kanssa tapahtuvaa kielten oppimista ja sitten opinnoissa pääsee kokeilemaan sitä tämmöisen sosiaalisen robotin kanssa toimimista, sen ohjelmointia ja niin edelleen. Että niitä jo käytetään kouluissa kielten oppimisen apuvälineenä nimenomaan. Okei, eli siis kielten asiantuntijat myöskin ohjelmoivat sitä robottia käyttävän. Kyllä, se on ihan jännää. Jopa koululaiset osaavat sen. Okay. Joo, mä voisin lisätä myös tähän, että käännösviestinnän koulutuksessa käytetään myös ja opetellaan siis konekääntimien käyttöä ja tutustutaan tekoälyyn ja erilaisiin tämmöisiin konekääntimiin. Ja opitaan niin kuin käyttämään niitä myös silleen tehokkaasti ja kriittisesti ja ilman muuta niin kuin, siinä tarvitaan aina sitten kuitenkin ihmisen jälkeä, koska ihminen on se, joka ymmärtää jotain. Ja sen takia tämä on mielenkiintoista, että on syntynyt siis tämmöinen uusi ammattikunta kuin jälkieditoijat. Ja se on ihan silloin, kun tarvitaan laadukasta jälkeä, niin se on ihan yhtä vaativa tehtävä kuin se, että jos kääntää alusta asti. Mutta se hieman nopeuttaa vaan. Eli esimerkiksi TV-ohjelmissa, elokuvissa, peleissä ja muissa, jos ymmärräks mä oikein, että jos tekoäly olisi kääntämässä tai niin kuin konekääntäminen, niin sitten ihminen on se jälkieditoija ja tekee siitä sitten. Sitäkin käytetään. Silläkin alalla jotkut toimijat käyttää myös konekääntimiä sillä tavalla, että ihminen vaan jälkieditoi, mutta tuommoiset audiovisuaaliset viestit, niin kuin elokuvat esimerkiksi, ne on sillä lailla monimutkaisia, että siinä suositellaan itse asiassa sitä, että käytetään konekäännintä niin kuin lisäresurssina. Sitten kun tulee tenkkapoo, niin katsoo, että mitä se kone on ehdottanut, onko se jotenkin hyödy. Okay. Koska silloin tällöin siellä voi olla jotain käyttökelpoista. Ja joskus, jos siellä on joku termi ja sen toteaa, tarkistaa, se onkin hyvä ja toimiva, niin se voi säästää puoli tuntia ja se on paljon aikaa. Okei, okay. Joo, mielenkiintoista, koska mitäs onko Janel tähän vielä? Ehkä sellainen muistutus, johon Tiina viittasi jo aikaisemmin puheenvuorossaan, eli se, että kieli on tosi arvokas väline meille, ja sen läsnäolo laitteissa, arjen teknologiassa, ei voi olla pelkästään tekniikan ammattilaisten varassa, vaan siihen tarvitaan myöskin meidän kielen asiantuntijoiden tietämystä, esimerkiksi ilmiöistä, mitkä asiat kielessä on yleisiä ja mitkä on harvinaisempia. Niin, eli se niin kuin teknologisen kehittämisen ja niin kuin tavallaan sovellusmaailman ja ITC, niin siellä tarvitaan kuitenkin se ihminen, joka kertoo niille niin kuin järjestelmiin sen kielen ynnä muun ymmärräks mä oikein. Niin kuin, että se kieliasiantuntijuus, niin kuin paras yhteistyö syntyy silloin. Monialainen tiimi on monessa asiassa. Niin, monialainen tiimi, että ehkä monet ajattelee, että IT-kehittäminen on niin kuin
itse se alaosaajien juttu, mutta tuo kieliasiantuntijat on siinä tosi tärkeä. Niin, kieliasiantuntijat tuovat sen tietämyksensä siitä, että kielen olemuksesta, että se ei ole mitään yksi yhteen, esimerkiksi jos ajatellaan konekääntimiä. Joo. Ja että viestintä on monimutkaisempi asia, että helposti, koska koneella on se rajallinen tapa toimia ja tietynlainen logiikka, niin silloin halutaan jotenkin niin kuin pusertaa se kieli siihen. Ja muuta ei tietysti voida, mutta sitten pitää osata arvioida, että no mihin se sitten soveltuu sellainen väline, mitä on sitten kehitetty ja mihin ei. Kyllä. Ja paljonko tarvitaan sitä ihmisen panosta. Kiitos. Tässä oli pitkä ensimmäinen kysymys, paljon tärkeitä asiaa. Hanna, onko meillä muita kysymyksiä siellä? Meillä on jonkun verran aikaa vielä. Pystytään vastaamaan yhteen kysymykseen varmaankin. No, sitten olisi esimerkiksi tällainen aika polttava kysymys, että kannattaako alkaa opiskella espanjaa, italiaa, ranskaa tai saksaa tai jotain muuta kuin englantia? No nyt, osaatteko tähän sanoa? Niin. Sanoinko mä ensimmäisenä? Sanoja. Olen englannin oppilainen. Me olemme kollegoiden kanssa aivan varmoja siitä, että kannattaa opiskella ja täytyy opiskella. Että maailma ei ole yksikielinen, eikä se ole muuttumassa yksikieliseksi. Ja Suomessa on pula monen kielen taiteista, ihan näistä suurista eurooppalaisista, Saksa, Ranska, Espanja, Italia lähtien. Kyllä, joo. Niin, koska internet tavallaan ikään kuin ja ohjelmistot, ne on paljon englanniksi, niin se voi, se on sinänsä niin kuin tärkeää tosiaan muistaa, että Euroopassakin on jo vaikka kuinka paljon eri kieliä. Ja, niin, anteeksi. Sekin tavallaan tämä mielikuva siitä, että internet on englanniksi, että suurin osa maailman ihmisistä ei pysty käyttämään englanninkielistä internetiä. Eli sitäkin tarvittaisiin vielä enemmän muilla kielillä. Sitä on jo, mutta sitä tarvittaisiin paljon enemmän. Yritykset ovat huomanneet, että markkinointi ei toimi pelkästään englannilla muilla kielialueilla. Pitää käyttää niiden kohdemaiden omaa kieltä ja niin poispäin. Ja sama pätee varmaan, kun suomalaiset vievät tuotteitaan ulkomaille. Niin ei se toimi. Ja kannattaa muistaa myös se, että kun kieli ei ole pelkästään kieltä, vaan se on todella kaikkea muuta siinä ympärillä, niin esimerkiksi kulttuurien tuntemusta, eli erilaisten kielialueiden tuntemusta. Ja silloin siinä viestinnässä pitää ottaa huomioon just se vastaanottajan asema ja se, että mikä olisi tapa, niin kuin tehokkain tapa viestiä hänen kanssaan tehokkaimmin, niin se, että silloin se yhteinen englanti sillä pärjää tiettyyn rajaan asti, mutta sitten on hyvin paljon sellaisia tilanteita, työelämätilanteita, niin kuin tässä jo sanottiin, niin ne on tällä hetkellä ihan suorastaan pulaa sitten niistä osaajista, jotka osaa riittävän hyvin ottaa myös sen vastaanottajan näkökulman huomioon tuntien sen taustakulttuurin ja sen kielen. Totta, ja meillähän Turun yliopistossa niin suht uutena oppiaineena on myös Kiinan kieli, joka on tietenkin, Kiinahan on valtava sekä niin kuin bisnesalue että niin kuin kulttuurillinen ja kirjo, ja sehän on myöskin maana niin suuri, että jos haluaa niin kuin tehdä työtä Kiinan ja Aasian sinne suuntaan, niin Turun yliopistossa voi nyt tulla Kiinan kielen asiantuntijaksi. Ja Kiina on myös hyvä esimerkki oppiaineesta, johon voi tulla ilman, että on mitään perustaitoja olemassa, eli meillä voi opiskella kiinaa, italiaa ja latinaa ilman, että on hankittu perustaitoja koulussa aikaisemmin. Okei, eli tuosta voisin kysyä, että tavallaan pitääkö osata sitten sitä kieltä todella hyvin, jos hakee niin kuin opiskelijaksi kieli- ja käännöstieteen laitokselle. Osa kieltä ei tarvitse siis osata, voi ikään kuin nollatasosta lähtöä, mutta onko se kaikissa sama vai miten se vaihtelee? No, Janne, tuossa nyt mainitsit jo nämä kielet, mitkä voi aloittaa tosiaan, vaikka ei olisi aiemmin ollenkaan opiskellut. Ja sitten monessa muussa kielessä, niin totta kai se on, auttaa, jos osaa sitä hyvin. Eli silloin on todennäköisempää päästä niin kuin todistusvalinnassa ihan suoraan sillä jo, että on kirjoittanut hyvin sen esimerkiksi ranskan ja on siitä hyvä arvosana ylioppilastutkinnossa, niin se auttaa, mutta se ei ole mikään välttämättömyys, vaan kannattaa ilman muuta hakea. Meillä on kuitenkin pääsykoe olemassa ja siinä voi hyvin onnistua sillä tavalla, että on hankkinut sitä kielitaitoa myös muualta. Hienoa. Kiitoksia näistä vastauksista. Niin, meillä on tässä nyt oikeastaan niin kuin loppu
Loppusanat jäljellä. Ensimmäinen webinaari on takana ja seuraava on tulossa kerran kuukaudessa suurin piirtein, niin tavataan täällä Turun yliopistossa. Ja kiitos siis kaikille osallistujille, kiitos puhujille. Itse olen jo oppinut vaikka mitä tässä tämän aamun aikana ja kiitos myös kysymyksistä. Seuraava webinaari tosiaan 25.11. samaan aikaan kello 8.30. Jatketaan suurin piirtein 9 asti ja silloin marraskuussa keskustellaan siitä, miksi Suomessa tarvitaan paljon eri kielten asiantuntijoita ja mitä tarkoittaa ammattimainen kielen osaaminen. Sitä vähän tänään jo käsiteltiinkin, mutta siitä siis lisää 25. marraskuuta. Ja tässä välillä niin voitte käydä, jos kielet on alkanut kiinnostaa entistä enemmän ja opiskelu Turun yliopistossa, niin kieliaineiden hakukohteisiin voi siis tutustua tarkemmin Turun yliopiston kotisivuilla ja kieli- ja käännöstieteen laitoksen kotisivuilla. Ja linkki sitten laitetaan tuonne chattiin, niin sitä kautta löydätte hyvin perille. Ja siellä sivuilla löytyy myöskin suorat linkit sitten hakukohteiden kuvauksiin opintopolku.fi-sivustolle. Se on varmasti monelle tuttu. Ja jos tämä tämmöinen tehtävänimikkeet ja urapolut kiinnostaa sitä itse asiassa kaikkea, mitä käytiin jo läpi, niin löytyy myöskin semmoiselta sivulta niin toissa.fi. Sekin tulee tuonne chattiin, linkki sinne. Niin on erilaisia tarinoita, että mitä kaikkia kielen asiantuntija voi tehdä työkseen, kieliaineita opiskellut. Ja tietysti niin Turun yliopiston kieli- ja käännöstieteiden laitoksen tapahtumia voi seurata myöskin Instagram-tilillä Kieliä Turussa, eli @kieliä Turussa, ja Hanna laittaa varmasti senkin tuonne chattiin niin linkkinä. Ja jos sitten toivon mukaan, niin tulette mukaan ensi kerralla ja tästä tulee myöskin tallenne, jota me laitetaan sitten jakoon eri väyliä pitkin, että levittäkää sanaa ja ne, ketkä ei päässyt mukaan, niin jälkikäteenkin voi katsoa tallenteen ja oppia lisää kielten ihmeellisestä maailmasta, koska maailma pyörii kielillä. Tervetuloa mukaan kuukauden päästä ja nyt sanotaan hei täältä.